Tämä vapaa-ajan asunto on Hongan mallistosta lastu. Mallia muokattiin asiakkaiden toiveiden mukaan sekä määräyksiin sopivaksi ja ympäristö otettiin huomioon. Linjakas ja polveileva malli sopii tähän ympäristöön erityisen hyvin. Erityistä tässä asunnossa on suuret maisema plus ikkunat ja massiivinen frame-kattopalkisto sekä korkeat huonetilat. Asiakas arvostaa suomalaista puuta ja se näkyy täällä upeasti kaikilla pinnoilla ja kalusteissa. Asunto on toteutettu kumppaneiden kanssa avaimet käteen palveluna. Kaikesta huokuu laatu.